Uusi vuosi ja täsmälleen samat kujeet. Meiköhän mennä katsoa, että mitä markkinoille kuuluu tällä hetkellä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin täällä. Jukka ja meikäpoika taas jälleen kerran tänäkin vuonna keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ehkä hyvä lähteä liikkeelle sillä, että vedetään yhteen toi viime vuosi. Sehän ei ollut oikeastaan yhtään pöllömpi pörssivuosi, ainakaan Jenkeissä. Et siellähän Nasse 100, niin sehän taisi, oliko se niin, että 20 vuoden ennätyksen teki, että se tuli joku yli 50% ylös viime vuoden aikana. Joo, oikein hyvä pörssivuosi, etenkin jos sitä globaali hajautusta oli, että Suomen pörssi oli heikko, sekin ponnisti just siihen nolliin tuossa vuoden lopussa tuon rallin myötä, mutta muuten globaalisti oikein nättei tuottoja tosiaan Nasdaq 100, missä on niitä isoimpia yhtiöitä teknologiapainolla ja tekoälyhype vetämänä osittain vuoden aikana meni kyllä aika nätisti, että tosiaan 54% vuoden tuotto ja se oli paras tuotto nyt vuoden 1999 jälkeen, eli 2000-luvun paras tuotto ja se on aika makeasti ottaen huomioon, että meillä on aika kuumia vuosia ollut tuossa kuitenkin tuon melkein 15 vuoden nousumarkkinan aikana sieltä finanssikriisin pohjista. No mutta sitten se Traders Clubin seuraajan tutun ja turvallisin ja SP500, mitäs sille kuuluu nyt sitten viime vuoden aikana? No otin tämmöisen graafin tähän, josta näkyy viime vuoden kurssikehitys sekä sitten viime vuoden 5 suurinta nousupäivää ja 5 suurinta laskupäivää ja vähän niitä syitä, että minkä takia noustiin tai laskettiin. Ja ehkä se, mikä mulle paistaa tuossa silmään on se, että meillä oli aika pieniä noi päiväkohtaiset muutokset loppupeleissä kuitenkin, vaikka tuntuu, että viime vuonna tapahtui ja sattui ja nähtiin isoja liikkeitä, niin vuoden suurin liike nähtiin 6. päivä tammikuuta, kun indeksi nousi 2,28%. Se oli ainoa yli 2% liike koko vuoden aikana. Eli siinä mielessä volatiliteetti selkeästi laski sieltä karhumarkkinavuodelta ja päiväkohtaiset liikkeet normalisoitu aika paljon. Nähtiin paljon niitä yli prosentin päiväliikkeitä, mutta tosiaankin ne isoimmat prosenttikohtaiset päivämuutokset loisti poissaolollaan. Mutta siitä huolimatta, niin SP500 puolella saatiin keskivertoa parempi pörssivuosi selkeästi, että noin 24% sielläkin tultiin ylös. Kyllä vaan, hintaindeksi nousi 24% ja osingot siihen 2% päälle, eli kokonaistuotto oli sen noin 26% ja se kokonaisindeksi tosiaankin nousi sinne uusiin kaikkien aikojen huippuihin. Se hintaindeksi ei ole vielä käynyt niissä uusissa kaikkien aikojen huipuissa. Ja tässä tosiaankin näkyy vielä tässä graafissa toi top 10 iso kontribuutio tuohon vuosituottoon, eli toi 17% tuosta hintaindeksin 24%. Ja tuossa näkyy kanssa, että kuinka paljon keskimäärin ne 10 suurinta yhtiöä nousi, eli toi 75% hurja tuotto, eli siellä on sitä Nvidiaa, joka taisi olla 200%, Teslaa yli 100%, mikä nostaa tuon keskiarvon noinkin korkeaksi viime vuodelta. Ja tosiaan se kontribuutio tuohon kokonaistuottoon oli aika korkea myös sen takia, että niiden painot indeksissä on niin valtavat. Eli mä mietin sitä, että miten se vaikka tänä vuonna, jos 2024 mietitään, että SP500, ne 10 suurinta yhtiöä nousisi 15%, kaikki muut nousisi tasan 10%, niin siltikin itse asiassa se lähentelee melkein niin kuin puolta siitä indeksituotosta, sen top 10 kontribuutio, vaan sen takia, että niiden painoarvot on kanssa niin isot tuossa indeksissä. No entä sitten Helsingin pörssi? Vaikka se nyt oli päällisin puolin aika huono pörssivuosi, niin loppujen lopuksi siellä oli aika kirkkaitakin tähtiä siellä joukossa. Joo, no Helsingin pörssissä ehkä niin kuin se erona, että nimenomaan ne isot yhtiöt tuotti heikosti ja sen takia myös noin indeksitasolla tarkasteltuna vuosi oli erittäin heikko. Että aina löytyy niin kuin niitä nousijoitakin myös näin heikossa markkinassa. Meillä on kuitenkin se melkein 200 yhtiöä tuolla listoilla Helsingin pörssissä. Nostin tähän listaan ne yhtiöt, jotka tuotti yli 35% viimeisen vuoden aikana. Eli sieltäkin löytyy niin kuin aika pitkä lista näitä yhtiöitä ja tosiaankin pari yhtiöä pääsi jopa yli 100% tuottoihin, eli Nurminen Logistics ja Sotkamo Silver. Ja myös kolmantena on tuommoinen pikkufirma kuin Bioretec ja sitten noin 2 seuraavaa Uponor Musti 4. ja 5, niin niissä taas tuli noin ostotarjoukset, jotka selittää niiden kohdalta kurssinousuun. Et ehkä tuommoinen suurin näistä yhtiöistä, jonka kurssinousu perustuu pelkästään paraneviin fundamentteihin, on ollut Wärtsilä, joka löytyy sitten 6. tuolta listasta. Ja sitten taas aivan normaalisti graafien puolelle, ja siellä SP500 ja viikkograafit, nyt kun katsotaan taas vähän pidempää aikaväliä, niin ehkä nyt tässä niin kuin karhurillien läpi, jos rupeaa katsoa tätä, niin onko tässä nyt muodostumassa tuplahuippua? Eli kun saatiin tuolla vuosien 2021-2022 vaihteessa edellinen iso huippu, ja nyt sitten ollaan tultu kutittelemaan sitä, ei olla ihan vielä täällä hintaindeksissä päästy sen yläpuolelle sulkee, ja nyt sitten taas
hinta näyttää vähän ottavan taas tuommoista pientä laskupainetta tähän väliin. Et onko tässä nyt tämmöinen pahamainen tuplahuippu tiedossa vai jatketaanko sitten taas näiden liukuvien keskiarvojen myötä sitten takaisin ylöspäin? No tuplahuippu on aina mahdollinen, mutta sanoisin tässä vaiheessa, että hyvinkin epätodennäköinen. Et indeksi on ollut supervahva, eli meillä on 9 peräkkäistä nousuviikkoa, mitä me just nähtiin tuolla indeksin puolella, ja se on tapahtunut viimeksi 20 vuotta sitten. Eli noin monta nousuviikkoa putkeen on tosi epätavallista, ja sen takia on täysin normaalia, että tässä vaiheessa, kun ollaan noustu noin rajusti noin lyhyessä ajassa, niin saadaan jonkunlaista korjausliikettä. Millainen korjausliike sieltä tulee, niin se on erittäin hyvä kysymys, ja kun itse puhuin siitä että pitää katsoa vuodenvaihteen jälkeen, että lähdenkö shorttaamaan, niin on päättynyt siihen, että se parempi riskituottosuhde on kuitenkin tällä hetkellä siellä nousun puolella, eli ennemminkin on ostamassa vaan sitä mahdollista korjausliikettä, koska näin vahvassa markkinassa on vaikea sanoa, että mistä kohtaa se korjausliike alkaa ja kuinka pitkä se korjausliike oikeasti on. Ja mun oma oletus on se, että se korjausliike on hyvinkin lyhyt ja sen takia se on tosi vaikea ajoittaa, siihen on vaikea osua ja sen takia se onkin parempi olla vaan siellä ostopuolella, koska siellä se tuottoriskisuhde on ehkä niin kuin tällä hetkellä parempi. Et jos hypätään tuohon päivägraafille ja katsotaan tätä, niin tämä näyttää käytännössä erittäinkin vahvalta tämä nousutrendi ja oma katse suoraan osuu tuohon 20 liukuvaan, eli se on varmaan niin kuin semmoinen looginen ostopaikka näin vahvan nousupyrähdyksen jälkeen, mistä niin kuin niitä ostajia viimeistään alkaa löytymään. Et katsotaan, että päästäänkö edes sinne 20 liukuvan kohille, että minkälainen myyntipaine tässä tulee. Et tässä voi hyvinkin olla, että tässä vuoden alussa nämä ensimmäiset päivät nähtiin niin vahva pörssivuosi viime vuonna, että osa verosyistä tai muista syistä on siirtänyt niitä myyntejään tähän heti vuoden alkuun ja sen takia voidaan saada jonkunlaista myyntipainetta. Mutta itse uskoisin, että verosyiden takia myyjät tässä ensimmäisten päivien aikana, niin kun he ovat myyneet, niin ei niitä myyjiä välttämättä löydy enää sen jälkeen hirveästi ja se avaisi taas oven sille, että mennään tekemään ne uudet huiput tuolla SP5 puolellakin. No mutta se Nasse, se kun oli vahvempi viime vuonna, niin miltä se tällä hetkellä näyttää? No indeksin liike näyttää itsessään aika samalta, mutta tosiaankin viikkograafilta me se nähdään, että täällä ollaan jo menty jo sinne uuteen kaikkien aikojen huippuun, että täälläkin nähtiin 9 peräkkäistä nousuviikkoa, joka on poikkeuksellista sielläkin ja tässä tämä korjausliike, mikä nyt tässä on käynnissä, jos meillä on jo 3 tämmöistä punaista kynttilää, niin voidaan puhua korjausliikkeestä. Se taitaa olla näitä isoimpia korjausliikkeitä, me nyt ollaan nähty tässä viimeisen parin kuukauden aikana ja uskon, että näin vahvojen liikkeiden jälkeen ne korjausliikkeet on yleensä aika hyviä ostopaikkoja, jollei nyt aivan valtavasti sitä myyntipainetta tuu tässä vuoden ensimmäisenä päivinä ja saataisiin tosi isoja punaisia kynttilöitä, niin se voi muuttaa vähän sitä teknistä kuvaa. Mutta itse uskon, että vaikka yhden laskuviikon jälkeen, niin seuraava viikko on paljon todennäköisemmin sitten jo vihreän värinen, eli käytännössä niin kuin kaikki lasku, mitä tähän alkuun olisi tulossa, niin otetaan mielellään vastaan ja käytetään sitä sitten niin kuin ostopaikkana. Ja toi Dow Jones-indeksi, joka viime vuoden oli aika vähäliikkeenä, jos katsoo tätä viime vuoden kurssiliikettä. Tässä se meni oikeastaan niin kuin sivuttaan aika pienessä rangeissa, kunnes sitten ihan loppuvuodesta nähtiin tuo vahva liike sielläkin. Ja jos viikana vielä katsotaan tuota Russell 2000-indeksiä, niin nähdään vähän sama kuin mikä täällä Dow Jonesin puolella, eli tuossa loppuvuodesta, kun ihan kaikki nousi, niin myös nämä heikoimmat yhtiöt täällä Russellin puolella lähti vahvaan nousuun. Eli täällä tosiaankin käytiin tekemässä tämän karhumarkkinan uusi pohja vielä silloin lokakuussa, ja sen jälkeen noustiin 28% ja tehtiin uudet vuoden huiput, ja nyt tehdään pientä korjausliikettä alaspäin. Mutta mun mielestä tämä näyttää siltä, että tämä on mahdollisesti niin kuin breikannut ulos nyt tästä rangeista, missä tämä käytännössä oli tuommoinen 1,5 vuotta, ja tässä lähdetään tekemään korkeampia huippuja ja korkeampia pohjia, että voi vaatia näin vahvan prosentuaalisen liikkeen jälkeen jonkunlaista konsolidaatiota ennen kuin sitä lähdetään tekemään, mutta uskon, että ennemmin tai myöhemmin näin tulee tapahtumaan. Et jos näitä koittaa pikkasen vetää yhteen, ja se, miten mä ajattelen nyt, kun tullaan tähän vuoteen 2024 tätä markkinaa kokonaisuutena, niin se, että kun me nähtiin siellä isoimmissa yhtiöissä ja pääindeksissä sitä vahvuutta jo viime vuoden aikana, ja selkeästi noustiin uuteen nousumarkkinaan, tai oli vähän semmoinen kuin transformaatioperiodi, kun noustaan ja vaihdutaan sitä laskevasta trendistä nousevaan trendiin, karhumarkkinasta härkämarkkinaan, niin osassa pörsseistä ja osassa markkinoista niin ei vielä tapahtunut siinä samassa vaiheessa kuin niissä isoissa yhtiöissä. Eli tosiaankin, kun tämä Russell 2000 kävi vielä tuolla uudet karhumarkkinan pohjat tekemässä, niin nyt uskoisin, että tämä on taas kääntynyt siihen uuteen nousumarkkinaan. Ja nyt kun siitä on vasta toi parisen kuukautta mennyt, niin tämä on periaatteessa aika niin kuin herkullinen aika
olla etsimässä niitä ostopaikkoja näissä indekseissä. Ja luulen, että samaan kategoriaan menee sitten myös Suomi, eli sielläkin kun toi karhumarkkinan pohja tehtiin tuossa lokakuussa, nyt ollaan noustu vahvasti ylöspäin, niin uskoisin, että se jää tuon karhumarkkinan pohjaksi, ja niin kuin sen takia näissä indekseissä on nyt niin kuin se lopullinen transformaatio käynnissä siitä karhumarkkinasta sinne härkämarkkinaan, ja nämä kaikki indeksit tulee jatkamaan ylöspäin, mutta just se, että mistä niitä kaikista parhaimpia ostopaikkoja löytyy, osittain ehkä myös niistä sektoreista ja niistä indekseistä, jotka ei ollut huudossa viime vuonna, jota lyötiin niin kuin rajusti alaspäin, niin ne saattaa olla niitä tämän vuoden suurimpia yllättäjiä ja suurimpia nousijoita, sen tyyppistä. Katsotaan vähän myöhemmin, että mitä ne voisi olla. No nyt varmaan moni katsojakin miettii sitä, että okei, me ollaan nyt hyvin lähellä ATH:ta Jenkkilässä, ollaan saatu hirveän kova nousupyrähdys siellä päässä, niin onko nyt järkeä oikeastaan lähteä sitten sijoittaa ainakaan sinne suuntaan, että kun ehkä tuntuisi helpommalta lähteä sijoittaa silloin, kun hinnat olisi vähän matalammalla, eikä just siellä niin kuin ATH on tuntumassa. Se on just tuo ihmispsykologia, joka saa meitä tekemään heikompia sijoituspäätöksiä, eli silloin kun pitäisi oikeasti olla markkinoilla, niin ei uskalla olla siellä markkinoilla. Ja tämäkin tilasto tästä taustalla kertoo just siitä, että miten markkina reagoi sen jälkeen yleensä, kun saadaan tämmöisiä supervahvoja nousupyrähdyksiä. Eli nyt tosiaankin tämä viimeisen 2 kuukauden nousu pääsi tuonne historiankirjoihin, eli viimeisen 2 kuukauden aikana noustiin 14%, ja se on 12 vahvin nousupyrähdys ikinä SP500 historiassa. Ja niin kuin tuosta niin kun mennään kuukausi eteenpäin, niin tuotot on hyvinkin keskimääräisiä, mutta kun mennään 3, 6, 9 tai 12 kuukautta eteenpäin, niin tuotot on huomattavasti korkeampia kuin mitä ne on keskimäärin. Ja etenkin, jos katsotaan 6 kuukauden, 9 kuukauden ja 12 kuukauden sadaketta, niin nähdään, että näistä aikaisemmista kerroista, 19 kerrasta 18 on ollut positiivisia. Eli hyvin todennäköisesti näiden vahvojen nousupyrähdysten jälkeen, kun tarvitaan ehkä pieni konsolidaatio siinä välissä, mutta sen jälkeen tuotot on aivan loistavia. Eli yleensä tämmöinen niin kuin supervahva markkina kertoo siitä, että se nousee syystä, ja se tarkoittaa yleensä sitä, että siinä on myös todennäköisyys hyvin korkea, että se jatkaa nousuaan, kun mennään ajassa eteenpäin. Tämä vaan niin kuin yhtenä lisänä siihen, mistä me puhuttiin jo viime vuoden puolella, kun puhuttiin siitä, että yleensä on hyvä aika ostaa silloin, ja katsottiin tilastoja siitä, että kun markkina tekee uusia huippuja, niin tuotot on silloin keskimäärin parempia kuin että ostettaisiin minä muuna päivänä, kuin silloin, kun markkina ei ole vielä siellä uusissa huipuissa. Ja jos katsotaan vielä kausivaihtelua, mistä paljon ollaan puhuttu jo viimekin vuonna, se toimii aika nätisti, jos katsoo, että mitä tapahtui siellä, että nähtiin se perinteinen syksyn heikkous, ja se syksyn heikkous kääntyi siihen vahvaan loppuvuoden ralliin, niin miltä tämä näyttää nyt tässä vuoden alussa yleensä tämä kausivaihtelu, niin usein tuossa vaaleammalla sinisellä nähdään, että tämä alkuvuosi on aika vahva, mutta tuossa on myös mukana vaalivuosien kausivaihtelu, jolloin SP500 ei ole niin vahva vielä tästä alkuvuodesta. Tuossa on noin molemmat, jotka on tämä niin kuin 4 vuoden sykli ja tämä 1 vuoden sykli. Niin tässä nähdään, että nämä kertoo tämän ykköskvartaalin osalta pikkasen eri tarinaa. Ja itse silloin aikaisemmin, kun me katsottiin sitä 10 vuoden sykliä, niin silloin me todettiin, että se ikään kuin vahva aika alkaisi tässä niin kuin ensimmäisen kvartaalin jälkeen, tässä nimenomaan 10 vuoden syklissä. Mutta lopputulos on se, että käytännössä niin kun koko tämä vuosi on yleensä niin kun kaikissa näissä sykleissä aika vahva, eli ei ole mitään syytä niin kun kausivaihtelun kannalta odottaa, että jos miettii koko vuoden aikaa, että se olisi mitenkään heikko. Toisin kuin vaikka esimerkiksi 4 vuoden sykliin se kakkosvuosi, joka tälläkin kertaa oli just se vuosi, kun me saatiin se vahva karhumarkkina. Ja koska on vuoden 2024 ensimmäinen jakso Traders Clubia, niin varmasti hyvä katsoa, että millaisella kattauksella sijoittaja lähtee nyt tähän vuoteen. Mitä sä esimerkiksi pidät kiikarissa tällä hetkellä? Kyllä tähän vuoteen on pakko lähteä tuommoinen härkähattu päässä ja optimistiset rillit tuossa nenän päällä. Eli toivotaan nytten, että tämä vuosi olisi semmoinen, että ei saada mitään suurempaa kriisiä ainakaan, kun tässä ollaan viime vuodet ryvetty erilaisissa kriiseissä ja ollaan nähty paljon erilaisia tapahtumia, jotka on jossain määrin haitallisia osakkeille ja niiden arvostuksille, yhtiöiden tuloksille ja kaikkea sieltä koronasta lähtien ollaan vaan menty ikään kuin kriisistä toiseen. Mutta mä veikkaan, että tämä vuosi ei ole yhtään sen erilaisempi, että varmasti joku mörkö saadaan tällekin vuodelle.
Joo, toivottavasti ne möröt vaan ei ole liian suuri, eli ainahan markkinalla jostain hermoillaan ja se joku asia on siellä otsikoissa talousmediassa, mutta kuhan se ei ole mitään niin kuin liian vakavaa. Et viime vuonna voisi verrata sitä vaikka siihen Jenkkien velkakattokriisiin, josta kyllä kirjoitettiin, mutta sehän ei niin kuin millään tavalla oikeasti ensinnäkään kriisiintynyt se tilanne, se ratkaistiin niin kuin se tiedettiin ratkaistavaksi jossain vaiheessa tuolla Jenkkikongressissa ja sen takia ton tyyppisiä juttuja varmaan tulee, jotka niin kuin talousmediassa kyllä nousee, mutta kunhan ne ei ole semmoisia, jotka ikään kuin romuttaisi nuo yhtiöiden kasvuodotukset tai romuttaisi vaikka nuo keskuspankkien koronlaskuodotukset, niin semmoiset voisi olla niin kuin myrkkyä taas osakemarkkinan kannalta. Et itse niin kuin odotan, että saadaan semmoinen aika normaali vuosi. Et puhuin tuossa aikaisemmin siitä transformaatiosta, siitä karhumarkkinasta nousumarkkinaan, ja nyt jos me lähdetään niin kuin runksuttamaan sellaista normaalia nousumarkkinaa, missä oikeastaan ne liikkeet on niin kuin melko pieniä, ei saada yhtään niin isoja korjausliikkeitä kuin vaikka tuossa viime vuoden aikana, kun me saatiin se 11%, 8%, 3 isoa korjausliikettä, niin se voi olla, että tässä mennään niin kuin semmoista pienempää heiluntaa tänä vuonna toivottavasti, koska se lopulta kertoisi siitä, että maailmassa on kaikki ihan ok. Et varmastikin toi tietty geopoliittinen epävarmuus tulee jatkumaan, jotain niin kuin negatiivisia uutisia tulee siltä rintamalta, mutta kuhan se tilanne ei lähde eskaloitumaan niin kuin väärään suuntaan liian korkeariskiseksi tilanteeksi, niin se olisi niin kuin se toive tässä vuoden alussa kyllä. Et siinä mielessä, että jos lähdetään siihen niin kuin normaaliin tai palataan siihen normaaliin talouskasvuun, etenkin nyt jos puhutaan niin kuin jenkkinäkökulmasta, niin se mitä tässä on viime vuosina tapahtunut ja minkä koronakriisi pakotti tekemään oli se, että velkaannuttiin paljon. Mutta se mikä on hyvä puoli, niin kotitaloudet ei velkaantunut. Ja ainoa oikein mittari tarkastella sitä velkaantuneisuutta on nimenomaan se velka suhteutettuna bruttokansantuotteeseen tai kotitalouksien kohdalla käytettäviin tuloihin tai johonkin tämmöiseen, missä suhteutetaan myös siihen niin kuin kasvuun. Ja totta kai ne absoluuttiset velkamäärät aina kasvaa samaan aikaan, kun tulot kasvaa, talous kasvaa ja rahan arvo heikkenee ja niin edespäin. Et sen takia se pitää suhteuttaa aina sitä velkaa johonkin ja kotitaloudet ei missään nimessä ole niin kuin, pahasti velkaantuneet tällä hetkellä. Et tässä viimeisen 10 vuoden aikana ne on valtiot, jotka on velkaantunut suhteessa myös siihen niin kuin bruttokansantuotteen kasvuun nähden. Ja se on ikään kuin se ainoa ongelma velkaantuja tällä hetkellä. Toki sekin voi vielä jatkuu. Kysymys on vaan, että missä se raja on. Mutta toisaalta se myös lähtee pienenemään tässä ja itse asiassa on jo pienentynyt samaan aikaan, kun talous on kasvanut kaikki aikojen huippuun kuitenkin Jenkeissä ja rahanarvo itsessäänkin on laskenut inflaation myötä. Eli käytännössä nyt niin kuin Jenkeissäkin niin olisi niin kuin optimitilanne semmoinen, että meillä inflaatio säilyy tarpeeksi korkeana, että se ei laske niin kuin ainakaan hirveästi alle 2%, mutta samaan aikaan talous kasvaa ihan mukavasti. Eli se käytännössä lähtee myös niin kuin itsestään laskemaan sitä velan suhdetta bruttokansantuotteeseen. Eli se on niin kuin semmoinen optimitilanne, mihin varmasti keskuspankki, kuin myös niin kuin valtiovarainministeri Jenkki Treasury niin kuin pyrkii tällä hetkellä. Eli se ei käytännössä niin kuin sen inflaatio, jos se jää tähän 2% tai vähän 2% päällekin, niin se ei ole yhtään haitallinen, koska se 2-3% inflaatio ei ole se ongelma. Ainoa ongelma on siinä, että jos se lähtisi nousemaan 3%, sen jälkeen 4%, sen jälkeen se riski aukeaa sille, että se lähtisi uudestaan hallitsemattoman korkealle. Et itsessään se alle 3%, jopa alle 4% inflaatio ei ole haitallista, vaan se olisi jopa niin kuin toivottavaakin, jos se vaan ei missään nimessä lähde niin kuin kiihtymään enää sen korkeammalle. Et siinä mielessä, jos miettii inflaatiota, niin se 2% raja, niin kuin ollaan täällä puhuttu, niin se on täysin keksitty raja, että se ei ole niin kuin mikään mittava tulos, joka kertoo, että sen on pakko olla siinä 2%, ja se on muutenkin tässä viimeisen 10 vuoden aikana keksitty vasta se 2% raja. Sehän keksittiin sen takia, kun inflaatio paino pidemmäksi aikaa alle 2% ja haluttiin kiihdyttää sitä, joten oli pakko keksiä joku raja, että minne sitä haluttaisiin kiihdyttää sitä inflaatiota. Jos mennään tuohon 3. pointtiin, niin mä näkisin, että ne avaimet siihen uuteen nousukauteen on nyt niin kuin käsissä. Eli käytännössä meillä ollaan nähty niin kuin semmoinen kiertävä taantuma
mikä on itsessään tervehdyttänyt niin kuin sektori kerrallaan ja niin kuin taloutta, ja se yleensä se taantuma tai se heikkous siellä taloudessa niin puhdistaa niitä rakenteita ja allokoi niitä resursseja parempaan käyttöön. Yritykset on tehostanut omaa toimintaansa tässä viimeisen parin vuoden aikana, kun on ollut sitä heikkoutta aina sektorikohtaisesti, niin ollaan irtisanottu, tehostettu yritysten toimintaa, ja se niin kuin mahdollistaa sen, että noustaan taas siihen niin kuin seuraavaan nousukauteen, ja mun mielestä siihen on kaikki edellytykset tällä hetkellä. Et jos katsoo Eurooppaa, niin täällä me tullaan ikään kuin tuossa syklissä ehkä vähän perässä, että me ollaan vielä niin kuin siellä kohdassa, missä ehkä talous menee vielä niin kuin sinne monttua kohtikin, mutta ollaan niin kuin lähellä kuitenkin sitä montun pohjaa. Et Jenkeissä, kun me ollaan käännytty jo sieltä montun pohjalta uuteen nousuun tuossa viime vuoden aikana, ja siellä se talous luultavasti kiihdyttää paljon aikaisemmin kuin mitä me täällä Euroopassa tullaan näkemään. Ja sitten tämä seuraava pointti taas on ehkä yksi tärkeimmistä huomioista tässä 2000-luvulla, eli miten talous on muuttunut siitä semmoisesta niin kuin boom-bust-syklistä, eli saadaan ajoittain ja usein niitä taantumia, jotka korjaa sen talouden, syklisen talouden, ja päästään siihen uuteen nousukauteen. Kun taas 2000-luvulla ollaan menty paljon enemmän niin kuin palvelupainotteiseen talouteen, joka on paljon resilientimpi ja ei niin helposti vajoa siihen taantumaan tai ainakaan syvempään niin kuin talouden heikkouteen tai etenkään lamaa. Eli jopa niin kuin ne sykliset yhtiöt, joita pidetään niin kuin historiassa erittäin syklisinä, tämmöiset niin kuin teollisuusyhtiöt esimerkiksi, niin nekin on muuttunut tässä viimeisten 20 vuoden aikana paljon palvelupainotteisemmiksi. Et jos mennään katsomaan vaikka niitä perinteisiä Helsingin pörssinkin syklisiä yhtiöitä, jotain Wärtsilää tai Konetta tai Valmettia, niin niiltä tulee liikevaihdosta nykyään yli 50% palveluista. Ne ei ole enää samoja syklisiä yhtiöitä, mitä ne on ollut aikaisemminkin. Ja muutenkin samaan aikaan näitä niin kuin palveluyhtiöitä on tullut paljon enemmän. Eli se palveluiden osuus kokonaisuutena on kasvanut aivan massiivisesti, ja se on varmaan niin kuin yksi tärkeimmistä syistä, että minkä takia ei olla saatu niitä taantumia. Ja tämä ei pelkästään mikään subjektiivinen havainto, vaan tästä graafilta näkyy hyvin, että kuinka usein niitä taantumia ollaan nähty ja kuinka pitkiä nämä on ollut nämä nousukaudet. Eli niin kuin nähdään, että kun mennään tuonne 1900-luvun alkuun tai vaihteeseen, niin taloudessa nähdään tosi usein tosi pitkiä taantumia. Mutta kun tullaan tuon vuosituhannen loppuun, niin nähdään suoraan, että toi taantumien frekvenssi alkaa harvenemaan. Ja sitten 2000-luvulla se on muuttunut vielä uudestaan ja saadaan todella harvoin hyvin lyhyitä taantumia. Eli tämä ei ole pelkkää spekulaatiota, vaan tämä on niin kuin täysin todistettava fakta, eli ei voi niin kuin sanoa, että nyt jos uskotaan, että taas lähdetään tästä uuteen nousukauteen tuolla osakemarkkinoilla, että tällä kertaa kaikki olisi toisin, kun tämäkin vaan kertoo sen, että taloudessa todellakin kaikki on ollut toisen, ja tämä muutos on ollut käynnissä tässä jo yli vuosisadan. Eli toi, mitä taloudessa tapahtuu, heijastuu myös suoraan tuonne osakemarkkinoille. Et ei voida aina täysin rinnastaa sitä, mitä me tiedetään osakemarkkinoiden historiasta 50-luvulta, 60-luvulta, 70-, 80-luvulta, että kuinka osakemarkkina menee vahvasti ylöspäin ja vahvasti alaspäin keskimäärin. Karhumarkkinat tapahtuu noin 5 vuoden välein tuolla osakemarkkinoilla. Nyt ne on ollut paljon harvempia, noin karhumarkkinat tuolla osakemarkkinoilla, mutta siihen on täysin niin kuin selkeä syy. Ja nyt kun päästään vielä tuohon viimeiseen pointtiin, eli siihen, mitä odotetaan tältä vuodelta, eli sitä noin 10% tuloskasvua tuolla SP500-yhtiöissä, eli tehdään taas ennätystulokset, niin kuin tehtiin vuonna 2023 jo ennätystulokset, niin se on niin kuin hyvin epätodennäköistä, että tuo osakemarkkina olisi hirveän heikko tässä tämän vuoden aikana, jos tämä tosiaankin tulee tapahtumaan ja ne tulokset niin kuin selkeästi nousee tuosta viime vuoden ennätystuloksista samaan aikaan vielä, kun nähdään laskevia korkoja. Et varmasti tässä tullaan näkemään hetkittäin epävarmuutta siitä, että no okei, nyt näyttääkin siltä, että tulokset ei nousekaan ihan niin paljon kuin odotettiin, niin se voi pikkasen aiheuttaa aina hetkellistä heikkoutta tuolla markkinoilla, tai sitten tulee tilanne, että keskuspankit sanoo, että ei me tulla laskemaan noin nopeasti korkoja, se aiheuttaa pientä epävarmuutta, että ehkä ne korolaskut ei tapahdukaan niin nopeasti, tai niitä ei tapahdu niin paljon kuin markkina tällä hetkellä hinnoittelee, tai saadaan pikkasen heikkoja uutisia taloudesta, Kiinasta tai Euroopasta, että mennään vielä vähän syvemmälle, mutta kuitenkin loppupeleissä, kun me ollaan vuodessa 2024, niin markkina alkaa miettimään myös sitä vuotta 2025 pikkuhiljaa, että mitä jos se Eurooppa ja niin kuin se globaali talous laajemmin kääntyy nousuun sitten viimeistään vuoden 2025 aikana, ja sitä aletaan tänä vuonna hinnoittelemaan. No mitä nyt kuulijan tai katselijan pitäisi ottaa tuolta sun monologista itselleen, jotta hän voisi tehdä vähän parempia sijoituspäätöksiä? Jos miettii tätä seuraavaa vuotta, niin jos tämä nyt menee niin hyvin ja niin optimistisesti, kun tässäkin ehkä maalailtiin äsken,
niin luultavasti melkein kaikki sijoitusluokat tuottaa aika nätisti. Nyt on vaan kysymys siitä, että mitkä tuottaa niin kuin keskivertoa paremmin vielä. Ja tässä tosiaankin otin muutamia esimerkkejä siitä, että mitä mä itse olen tässä viime aikoina katsellut. Eli tosiaankin meillä on paljon niin kuin megatrendejä, mitä meillä on ollut tässä jo pidemmän aikaa käynnissä, mitä ollaan tunnistettu selkeästi. Väestön ikääntyminen, cleantech ja kaikki tämmöinen vihreä siirtymä. Eli noi on semmoisia yhtiöitä kanssa, joista moni on kärsinyt tosi vahvasti tuossa viimeisen vuoden aikana. Että ollaan niin kuin ammuttu silloin 22 kasvuyhtiöitä alaspäin ja viime vuonna nähtiin paljon tämmöisiä niin kuin megatrendiyhtiöitä, mitä ammuttiin sitten alas tuolla niin kuin kurssien ja arvostustasojen kannalta. Mutta ne megatrendit tuskin on kadonnut mihinkään tuolta taustalta. Eli siinä vaiheessa, kun tämä globaali talous pyörähtää uudestaan käyntiin, nyt jenkkiin johdolla, niin luultavasti näissä yhtiöissä voi löytyä niin kuin hyviä iskunpaikkoja. Eli tosiaankin lähtee etsimään sieltä vielä mielellä ehkä semmoisia yhtiöitä, mitkä on jo voittoa tekeviä yhtiöitä, että löytyy vaikka jotain aurinkoenergiafirmoja, jotka on tappioa tekeviä. Se on aina kysymysmerkki, että kääntyykö se ja missä vaiheessa kääntyy se yhtiön liiketoiminta voitolliseksi, mutta se löytyy myös niitä voittoa tekeviä vaikka aurinkoenergiayhtiöitä tuolta cleantech-sektorilta tai sitten muita tämmöisiä megatrendejä, vaikka lithium-mineritkin, kaivosliiketoiminta, joka ei kuulosta ehkä niin cleantechiltä, mutta se liittyy kuitenkin tuohon vihreäseen siirtymään, että jos katsotaan vaikka noita sähköautoja tai muutenkin litiumin tarvetta tässä seuraavan 10 vuoden aikana. Sieltäkin voi löytyy ihan mielenkiintoisia yhtiöitä, jotka tosiaankin osakekurssien puolesta laskenut tosi rajusti tuossa etenkin viime vuoden aikana. Okei, eli poljetut megatrendiyhtiöt. Mitä muuta? No sitten voisi oikeastaan katsoa, että jos tosiaankin noi koronalasku-odotukset toteutuu edes suurin piirtein tuolla odotetulla tavalla, niin se mikä oli vahva vastatuuli noille pienemmille firmoille, joilla on ehkä velkaa, jolla on kovaa kasvua, eli korkeat PE-luvut, niin uskoisin, että sieltä voi löytyä niitä voittoja kyllä. Että nimenomaan se on yhtiövalinta tulee kysymykseen siinä, että välttämättä ei nähdä sellaista niin kuin supermekanousua, jossa niin kuin ihan kaikki yhtiöt nousee, mitä me ehkä nähtiin silloin vuonna 2020 ja 2021, eli nyt se yhtiövalinta kuitenkin korostuu vielä, ja sen takia koittaisin etsiä niitä yhtiöitä, jotka on jo voittoa tekeviä, koska ne nyt vaan on itsessään turvallisempia sijoituksia. Ja ihan on niin kuin arvostuskertoimia mitaten, niin se jenkkien se large cap on niin kuin selkeästi korkeammalle arvostettu jo nytten tuon viime vuoden kurssinousun perusteella, että sitten taas sieltä small cap, mid cap kentästä löytyy varmasti paljon mielenkiintoisempia yhtiöitä, ja sinnekin voi mennä tietysti semmoisella sektori-ETF:llä tai laajemmin hajautetulla ETF:llä, eikä ei täydy ihan niin paljon keskittyä siihen yhtiöpoimintaan ja onnistua siinä yhtiöpoiminnassa, että käytännössä uskon, että koska ne tuossa viime vuoden tai oikeastaan vielä siinä lokakuun pohjassa, missä käytiin siellä Russell 2-tonnisessa uusissa karhumarkkinan pohjissa, niin ne arvostuskertoimet oli niin kuin samalla tasolla kuin mitä käytiin silloin koronakuopassa tai oikeastaan niin kuin aika lähellä niitä finanssikriisinkin pohjan kuoppia, eli käytiin varmaan jossain niin kuin alle 12 PE:ssä noissakin yhtiöissä tuossa viime vuoden puolella, eikä nyt hirveästi ole vielä noussut, vaikka niin kuin jonkun verran sieltä tietysti tuon niin kuin pompun aikana tultiinkin ylöspäin, mutta suhteellisesti noi small ja mid cap arvostuskertoimet vaikuttaa aika houkuttelevilta verrattuna noihin large cap yhtiöihin. Eli sä lähdet vuoteen 2024 aika härkäsenä, mutta totta kai riskejähän liittyy aina sijoittamiseen, niin mitä sä näet nyt riskeinä, tai onko sä löytänyt jostain internetin syövereistä jotain tämmöisiä karhukommentteja, mitkä olisi sitten osunut sun silmään? No oikeastaan tuohon karhukommentteihin liittyen niin pitää korostaa sitä, että kun mä teen itse markkinatutkimusta ja mä katson aika paljon erilaisia analyysivideoita vaikka YouTubesta ja seuraan hyvin erilaista kontenttia, niin itse asiassa suurin osa, tai niin kuin suurempi osa sitä kontentista, mitä mä seuraan, on karhuilukontenttia. Eli mä oikeasti niin kuin haluan tietää ja ymmärtää niiden ihmisten näkökulmat, että mistä ne tulee, jotka näkee niin kuin markkinakehityksen selkeästi heikompana kuin minä. Ja niin kuin vähemmän oikeastaan keskityn niihin härkävideoihin ja analyyseihin, koska ne pointit nyt on yleensä aika selkeitä. Mutta niin kuin se, että näkee niin kuin molemmat puolet ja koittaa ymmärtää niitä argumentteja, niin se auttaa sen niin kuin oman markkinanäkemyksen muodostamisessa. Ja ehkä niin kuin se selkein negatiivinen
asia, mikä nyt on tietysti ollut tässä jo ihmisten huulilla niin kuin 1,5 vuotta, on se, että meillä on ollut nämä nopeasti nousevat. Ja niin kuin me ollaan käyty videoilla, niin viiveet johtuu monesta eri tekijästä, mutta just se, että nyt kun ne nousi noin nopeasti, historiallisen nopeasti noin korkealle, niin se voi olla, että tässä tullaan vielä viiveellä näkemään niitä korkeampien korkojen vaikutuksia myös niin kuin etenkin noissa maissa, missä ne korot ei nouse samalla tavalla kuin vaikka meillä ne nousee enemmän markkinaehtoisesti ja nopeasti sille korkeammalle tasolle. Eli sen takia pitää olla edelleenkin niin kuin silmät auki ja seurata sitä dataa, että jos se lähtee heikkenemään nyt, jos me nähdään vaikka niistä työpaikkatilastoista heikentymistä, joka niin kuin antaisi vihjeen siitä, että me voitaisiin olla menossa ainakin jonkunlaiseen minitaantumaan ja ainakin niin kuin talous voisi heikentyä hetkellisesti vielä ennen kuin se lähtee sitten uuteen nousuun, niin pitää silmät auki. Et ei missään nimessä voi niin kuin sanoa, että toi on varmaa, että nyt pörssit vaan jatkaa nousuaan ja yritykset tekee ennätystuloksia, tulokset nousee 10% ja kaikki on taas hyvin, eikä tule mitään negatiivisia uutisia tänä vuonna. Et näin tuskin tulee tapahtumaan. Mutta milloin toi tulisi niin kuin ajoituksen kannalta, niin ehkä itse odottaisin, että se tapahtuisi tässä ensimmäisen kvartaalin aikana, koska nyt sitten jos lähdetään taas tuonne niin kuin koron laskuihin jo, ja markkinakorot tietysti niin kuin on laskenut nyt jo aika selkeästi. Et jos katsotaan vaikka Saksan 10-vuotista korkoa, niin sehän on tippunut jo 3% 2%. Eli tosi merkittävä alennus kuitenkin, jos mietitään sitä niin kuin tuommoisena Euroopan riskittömänä korkona, jota käytetään esimerkiksi vaikka niin kuin investointilaskelmissa, niin se 3% korko verrattuna siihen 2% korkoon tekee jo aika ison muutoksen siellä investointilaskelmissa ja se päättäjä saattaakin tehdä sen investointipäätöksen sitten tänä vuonna, jota ehkä niin kuin viime vuonna niin kuin himmailtiin ja eikä uskallettu tehdä, koska ei ollut myöskään selkeää, että miten pitkälle korkojen nousut tulee jatkumaan. Ja sitten taas toinen selkeä tämmöinen niin kuin riskitekijä tai ainakin niin markkinaa hermostuttava tekijä on ehkä se tuolla syksyllä nuo Jenkkien pressavaalit. Eli siellä varmaan on mahdollista se, että Trump on taas ehdolla. Se aiheuttaa erinäköistä painetta niin kuin markkinalle, koska sen jälkeen nuo päätökset, mitä Jenkissä tehdään, voi aiheuttaa erilaista globaalia hermostuneisuutta tai vellontaa. Eli Trump on uhannut jo, että se laittaa kaikille tuontitavaralle korkeat tuontitullit, johon luonnollisesti Kiina tulee vastaamaan jollain tavalla ja sitten mennään jonkunlaiseen kauppasotaan taas siellä, mitä nähtiin silloin Trumpin viime kaudella jo. Ja tietysti toinen asia on sitten taas niin kuin Euroopan suhteen, eli jos Trumpi valittaisi ja se lopettaisi vaikka ton avun Ukrainalle kokonaan, jenkit on kuitenkin tainnut olla suurin tukija tuossa Ukrainan sodassa tähän mennessä, että kuinka se vaikuttaisi taas niin kuin tähän Euroopan geopoliittiseen tilanteeseen ja miten globaalit sijoittajat taas näkee niin kuin sen Euroopan geopoliittisen tilanteen, niin se on yksi tekijä kanssa. Nyt tässä vaiheessa vuotta ei tietenkään olisi varmaa se, että Trumpi valittaisi tuonne republikaanien presidenttiehdokkaaksi, eli sekin on vielä yksi kysymys, mitä pitää ratkoa tässä ennen kuin aletaan pohtimaan sitä, että kuka sen presidenttikisan loppujen lopuksi tulee voittamaan. Mutta varmaan on se, että nuo vaalit tulee ainakin talousmedian otsikoita hallitsemaan ja tulee varmasti jonkunlaista heiluntaa aiheuttamaan tuolla osakemarkkinoillakin, mitä pidemmälle tätä vuotta mennään. Ja muutenkin on ymmärtänyt, että maailmalla käydään aika paljon eri vaaleja tänä vuonna, eli sieltä voi tulla niin kuin, erilaista paineita tuonne osakemarkkinankin suuntaan vähän siitä riippuen, että minkälaisia ehdokkaita ja valintoja maailmalla tullaan tekemään. Ja sitten oikeastaan tämän slaidin toi viimeinen pointti, niin tämä ei sitten oikeastaan enää olekaan niin karhuilua, mutta tässä on niin kuin hyvä muistaa, että periaatteessahan me nähtiin karhumarkkina, vaikka se olikin historian nopein karhumarkkina, niin vuonna 2020 me nähtiin se 22 pitkästä aikaa tuommoinen pidempi karhumarkkina, ja nyt jos niin kun lähestyy osakemarkkinaa kovinkin karhulasit päässä ja sanoo, että osakekurssit tulee laskemaan tänä vuonna yli 20%, niin silloin käytännössä sanotaan, että me saataisiin tähän niin kuin 5 vuoden periodin jo 3. karhumarkkina, mitä ei myöskään koskaan historiassa niin kuin 1900-luvun alusta lähtien ole tapahtunut. Et nyt jos on niin kuin ne karhulasit päässä ja uskoo siihen uuteen karhumarkkinaan, niin sekin on niin kuin historian ja tilastojen valossa semmoinen tapahtuma, mitä ei ole ikinä tapahtunut näin usein tällä frekvenssillä, ja niin kuin käytiin tuossa aikaisemmalla slaidilla läpi, että miten se talous on muuttunut palveluihin suuntaan ja paljon resilientiksi, niin kuin ollaan nähty tässä viime vuosien aikana, niin jos uskoo siihen 3. peräkkäiseen karhumarkkinaan, niin siihen tarvitaan pikkasen pointteja ja hyviä perusteluja ja selkeä joku triggeri kanssa, että minkä takia ne yritysten tulokset ei nyt nousekaan tänä vuonna uusiin huippuihin, vaan minkä takia ne lähinnä niin kuin lähtisi tästä laskuun.
No mut sitten, lopuksi totta kai tämä sun master slide, joka on muodostunut jonkinnäköiseksi perinteeksi täällä Tradescapin puolella, eli tähän on koottuna nyt sitten tämä sun tämänhetkinen markkinanäkemys, ja sitten täällä on alhaalla oikeassa alakulmassa tämä härkä- ja karhutaso. Eli nyt tällä hetkellä sä oot sitä mieltä, että haetaan niitä longibetsejä, eli betsataan sen nousun puolesta aina silloin, kun ollaan SP500 4,5 tonnin päällä, ja sitten taas jos valahdetaan yhtäkkiä alle 4100, joka on siellä noin edellisten pohjien kohdalla tällä hetkellä, niin sitten ruvetaan ottaa niitä shorttibetsejä, eli ruvetaan panostamaan sen puolesta, että pörssi jatkaisi sitä laskua. Ilmeisesti toi väli, mikä tuossa 400 pistettä noista tulee, niin se on sitten semmoista vähän niin kuin no man's landia, että katsotaan vähän, että missä se pörssi nyt minäkin hetkenä on, eikä ole semmoista ehkä niin vahvaa näkemystä kuin sitten se, että jos hinta on näiden kahden tason ylä- tai alapuolella. Joo, juurikin näin. Eli tosiaankin härkätasoa nostettiin nyt 500 pistettä ylöspäin sieltä, missä se aikaisemmin on ollut sen mukana, kun tuo markkina on nyt vahvasti noussut ylöspäin. Eli itse en näe juuri mitään syytä ottaa muuta kuin longitreidejä tuossa tuon tason yläpuolella, jollei ne on niin kuin todella niin kuin lyhytaikaisia shorttipettejä johtuen, ja sulla olisi joku katalyyttisen kanssa takana, että minkä takia mentäisiin alaspäin. Mutta markkinan suunta on selkeästi ylöspäin tällä hetkellä kovinkin vahvasti, ja kunnes tehdään ihan selkeää teknistä damagea tuonne graafeille, niin pitkään ollaan vahvasti longina, kuten toi niin kuin koko markkinanäkemyskin oikeastaan heijastelee sitä härkäisyyttä, mitä itse katson markkinaa tällä hetkellä vuoteen 2024. Sulla meinasi mennä melkein väärin toi, että SP500 tekee uuden ATH vuonna 2024, että silloin viime vuoden lopulla niin se kävi hilkulla, mutta nyt edelleen se todennäköisesti pitää sitten tämä ennustus. Joo, eli tosiaankin käytiin hyvinkin lähellä jo alle prosentin päästä uudesta ATH:sta tuossa viimeisen viikon aikana. Vähän jo hikikarpalo tehtiin nousemaan tuohon otsalle, että mennäänkö tekemäänkin se uusi ATH jo 23, kun se oli täällä slaidille laitettu vasta vuoden 2024 aikana, niin nyt ainakin näyttäisi paljon paremmalta se todennäköisyys siihen, että se tulee tapahtumaan, kun se ei ehtinyt tapahtumaan vielä viime vuoden puolella. No millaisella salkulla me lähdetään nyt sitten vuoteen 2024? Ei varmaan tule yllätyksenä, että meikäläisellä on edelleen uraanipainoa salkussa, ehkä jopa ylipainoa voisi sanoa, että siellä ei ole hirveästi mitään muuta kuin sitten toi Nuunetti ja Nasperssi, mitkä nyt on tuommoisia muita pikkuveivejä, mutta edelleen uskon uraaniteesiin ja aion kököttää sen kyydissä. Harmillisesti nyt tuossa loppuvuonna tai ihan niin kuin viimeisillä viikoilla, niin ne laput tuli nyt vähän alaspäin ja siitä syystä, vaikka oli kiimainen nousu tuossa niin vielä marraskuun aikana, niin nyt sitten otettiin vähän takkiin vielä ihan viimeisillä viikoilla. Tipahdin alle 30% vuosituottoihin, mikä nyt ei sinänsä ole huono, se on parempi kuin indeksi, mutta se ei ehkä ollut ihan semmoinen, mitä mä odotin loppuvuodelta. No niin, eli nyt uskotaan ja toivotaan, että se koko vuosi olisi vielä niin kuin parempi, noin niin kuin, että voittaisi indeksiä vähän isommalla erolla vielä tänä vuonna sitten, että toi uraanihan veti sun salkkuun tuossa viime vuoden puolivälissä aika paljon alaspäin, ja se ero indeksiin kasvoi aika suureksi, kunnes sitten tuossa loppuvuodessa toi uraani näytti kyntensä ja nousi ylöspäin. Lupailit tuossa aikaisemmin kanssa, kun kuvailtiin, ja ei tämä nousu tuohon nauhoituskohtaan, mutta vähän indeksiveivejä kanssa sitten tänä vuonna, nyt kun ehkä näkyy selvemmin se, että ollaan noustu siihen nousumarkkinaan. Kyllä, mulla alkaa itselläkin nyt kirkastua se tavallaan niin kuin härkäisyys tuolta markkinoilta. Toki se saattaa olla, että nyt just siinä vaiheessa, kun mä päätän olla härkäinen, niin markkina lähteekin laskuun niin kuin yleensä. Mutta tuossa oli aika herkullisen näköisiä paikkoja kyllä, kun katsottiin pörssit nyt osiossa noita indeksejä, niin kyllä mä uskon, että ainakin nyt tästä alkuvuodesta taas, kun on ollut vähän niin kuin lomalla tässä näin, niin rupean heräillä ja laittaa indeksibetsiä taas sisään. Loistavaa, mutta siirrytään tuohon mun salkkuun. Siellä päästiin justiinsa tuohon vähän yli 30% viime vuoden osalta, ja itse asiassa mukavasti tuo vuoden viimeinen päivä vielä päätti tuonne vuoden huippulukemaan ja salkun kaikkien aikojen ATH lukemaan samalla. Et siellä lähti jo vuoden viimeisen päivänä osa noista Tammiralli-osakebeteistä sitten toimimaan. Eli niin kuin puhuttiin, niin mulla oli Finnairin ja Volvo-kaaria siellä, mutta sitten otin kanssa Ruotsista ihan lottolapun tuon Viaplay, mitä on viime vuonna hakattu, että jos se nyt pomppaisi Tammirallissa, siinä on supertiukka stoppi ja hyppään pois siitä heti, jos se lähtee niin kuin väärään suuntaan. Ja sitten Suomesta nappasin vielä tuon Tietoevryn, joka oli kanssa vielä aika lähellä noita karhumarkkinan pohjia, ja sekin on ollut aika hyljeksitty lappu, ja sekin voisi olla semmoinen, joka ehkä Tammiralli mukana lähtisi kiipeilemään ylöspäin. Toki vaatii vähän sitä, että markkina ei tästä sula alta, mutta en siihen usko.
Ja sitten Kiinasta Alibabaa, koitetaan nyt sitäkin, koska sehän on ollut kanssa heikko osake ja kiinalaiset osakkeet muutenkin on ollut aika heikkoja ja säkin tänään kommentoit tuossa aikaisemmin privana, että Kiina näyttää ihan mielenkiintoiselta tällä hetkellä, että siellä itse asiassa Hang Seng-indeksi Hongkongissa niin teki huippuunsa 5 vuotta sitten ja on käytännössä sieltä lähtien niin kuin laskenut alaspäin ja siellä on ihan mielenkiintoisia mahdollisuuksia, jos uskoo siihen, että Kiinassa kommunistinen puolue ei osakemarkkinaa kokonaan lopeta ja Kiinan talous ei totaalisesti romahda tuossa seuraavan vuoden tai parin aikana. Täytyy nyt varmaan tässä vaiheessa kumminkin onnitella, että sä nyt perkele vedit sen voiton tältäkin vuodelta. Eli sullahan on tässä näkyy nämä muutkin vuosituotot, kovia lukemia joka vuosi ja nyt sitten tänäkin vuonna niin ihan himpun verran parempi. Et mä ehdin jo vähän niin kuin tuuletella tuossa loppuvuodesta, mikä ehkä sitten just vähän niin kuin ehdin nuolasta ennen kuin tipahti ja tulit sitten ja veit voiton, mutta tänään alkaa taas sitten uusi vuosi ja toivon mukaan ainakin paremmat kujeet. En tiedä onko erilaiset, mutta ainakin paremmat toivon mukaan. Ja itsellä ainakin se uraanikökötys jatkuu. Toivon mukaan nyt niitä indeksibetsejä tulisi enemmän. Aiotko sä tehdä jotain muutoksia nyt tähän sun strategiaan tai tekemiseen? No mä ehkä pikkasen koitan parantaa siitä, että koska koskaan ei voi olla niin kuin tyytyväinen siihen, mitä on pystynyt saavuttamaan, niin aina pitää pikkasen jotain keksiä, että miten sitä voisi vielä parantaa. Ja ehkä se selkein parantamisen kohta on siinä, että kun itsellä on kuitenkin niin kuin se hyvinkin härkäinen näkemys ollut tuossa, niin sitten ihan liian pienellä osakepainolla on tullut mentyä. Eli käytännössä, jos sitä ei hae niin kuin yksittäisen yhtiöiden kautta, niin pitäisi ottaa vaikka oikeasti vaan niin kuin ihan indeksilongia. Eli kun mulla on niin kuin suurin osa ajasta yli 50% salkusta ollut käteisenä. Ja niin kuin tietysti siihen nähden, niin se riskihän niin kuin aina pienenee siitä myös tuo salkussa, että kun iso osa on käteisenä ja vaan pieni osa sijoitettuna, että vaikka jos tapahtuisi jotain yllättävää, niin kokonaan välttäisi semmoisen romahduksen siinä. Mutta kyllä tuolla markkinoilla pitäisi olla aktiivisemmin ja isommalla painolla silloin, kun se pidemmän aikavälin näkemys on positiivinen. Et tässä salkussahan niinku strategia on ollut se, että otetaan semmoisia niinku suhteellisen lyhyitä swing tradeja ja se on toiminut niinku hyvin kohta 5 vuotta, mitä tässä ollaan niinku tätä salkkua pyöritetty. Et se on ollut ihan hyvä, mutta käytännössä vielä parempaan tulokseen pääsisi sillä, kun pitäisi koko ajan korkeampaa osakepainoa ja sitten sen päälle ottaisi näitä aktiivisia swing tradeja silloin, kun niitä erityistilanteita näkyy, koska yleensä ne on niinku johtunut tai riippunut jostain niin kuin erikoistilanteesta, että on ollut vahva markkinanäkemys tai vahva osakekohtainen näkemys tai jotain muuta tämmöistä, minkä takia noita swing tradeja on tullut otettua. Ja ne on yleensä ollut aika tämmöisiin volatiileihin yhtiöihin, että ne kyllä sitten niin kuin pienemmälläkin salkkupainolla on niin kuin koko salkkua liikuttanut aika nätisti ylöspäin tai alaspäin välillä, niin kuin tuosta graafista viime vuodenkin ajalta näkee. All right. Näillä ajatuksilla ja näillä salkuilla vuoteen 2024, ja vaikka sä tuossa vähän aikaisemmin taisit mainita, että ehkä ei tule niin volatiili vuosi kuin mitä ollaan aikaisemmin nähty, niin mä väitän silti, että aika vauhdikas vuosi saadaan tänäkin vuonna, joten turvavyöt kiinni ja tervetuloa taas mukaan, ja eikä me nähdä taas ensi viikolla. Morjens. Hyviä treidejä. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.